Jotta yritykset menestyy, on saatava myyjät tekemään entistä suurempia kauppoja. Ja työkseni mä tutkin, että miten maailman parhaat organisaatiot ja myyjät tekee isoja diilejä. Ja mä oon itse tehnyt omaa tutkimustyötä tästä aiheesta myös ja julkaissut semmosia kirjoja kuten Miljoona myyjä ja Strateginen kumppani. Joten kutsun mut teille käymään, jos te haluatte, että teidän myyjät unelmoi entistä suurempien diilejen voittamisesta ja myös keksii keinot, että miten he tekee näistä unelmista totta.